Joo, Raita, minunkin puolestani kaikille. Paperittoman klinikka on 4 vuotta tulee nyt keväällä niin, toimineeksi. Ja tämä lähti siitä, että silloin aikanaan niin Suomen lääkärilehdessä oli kirjoitus Ruotsin vastaavasta tilanteesta. Ja sitten mä aloin miettimään, että miten tämä on Suomessa järjestetty. Ja eihän sitä ollut mitenkään järjestetty. Ja sitten mä keräsin niin eri ihmisiä ja organisaatioita, joiden mä ajattelin, että koulussa on kiinnostunut tästä. Ja sitten vähitellen niin alettiin pohtimaan, että voisiko täällä konkreettisesti jotain tehdä. Ja sen jälkeen, kun Global Clinic avattiin, niin se on ollut joka tiistai on kerran viikossa auki. Joka tiistai auki. Ei yhtään semmoista tiistaita, että jos ole yhtään vapaaehtoista. Tämä on tosi hienoa, että Suomesta löytyy vielä vapaaehtoisia ihmisiä, jotka antaa omaa aikaansa tällaiselle työlle. Siellä on hoidettu yli 500 eri potilasta 4 vuoden aikana. Mut se on paljon. No eri, siis potilaskäyntejä on enemmän, mutta eri potilaita. Et 500 potilasta, jotka muuten olisi jäänyt aika pitkälti lääkärin avun ulkopuolelle. Meidän potilaista suurin osa, 70% varmaankin, on näitä romania, bulgaria, romaneja. Tämä hallituksen lakiesitys, joka nyt on siis eduskunnassa, niin sen niin huonoin puoli on se, että se ei koske EU-kansalaisia, että se ei koske näitä romaneja, bulgaria, romaneja, jotka siis jää, vaikka tämä laki hyväksyttäisikin, niin jää sen ulkopuolelle. Helsinki onneksi, tämä Helsingin päätös käsittää myös nämä romanit. Eli Helsinki on tässä suhteessa ollut tosi niin kuin hyvillä linjoilla onneksi. Tämä on kuitenkin iso ihmisryhmä, nämä romanit, jotka muutenkin on niin hyvin haavoittuvassa asemassa ja jotka sitten tosiaan eivät saa Suomessa terveydenhuollon palveluja. Mutta mikä tämä työ on, niin se on aika pitkälti niin kuin suomalaisen terveyskeskuslääkärin työtä tai se potilaiden vaivat on aika pitkälti. Sitä aika paljon johtuu niin kuin paperittomuudesta, eli elintavoista, eli huonosta ruokailusta. Hampaat on muuten sellainen, jolle tietenkään, meillä on nyt jonkin verran yhteistyötä rinnekotisäätiön kanssa, mutta jos te itse ajattelette, että teillä on hammas niin kuin päivän kipeä, viikon kipeä, kuukauden kipeä hammas, eikä mitään voi tehdä, puranaavaa, niin voitte kuvitella, että se ei ole todellakaan mitään kiva olla. Mutta sitten yksi sellainen iso ryhmä on raskaana olevat, joka nyt periaatteessa pääsee niin Helsingin palveluihin. Meillähän ei ole mitään niin kuin labroja käytännössä oikeastaan yhtään mitään, jonkun verran joskus saadaan, mutta tämä on niin kuin mä itse sanonut, niin tämä on tämmöistä siis kehitysmaalääketiedettä Helsingin keskustassa. Siinä joutuu niin kuin lääkäri, stetoskooppi ja verenpainemittari, no sokerimittari meillä on siinä melkein aina, millä pitää tulla toimeen. Se on sille aika vaativaa. Kuitenkin suomalaiselle lääkärille, joka saa, jos tarvitsee, niin saa kaikki mahdolliset kuvat ja labrat kuvan määrää. Mutta näillä kuitenkin on pärjätty. Mutta tosiaan nämä taudit on niin kuin tämmöisiä huonosta ruokailusta johtuvia, niin kuin nämä hampaat tai sitten erilaiset vatsaoireet, sitten erilaiset tulehdukset, huonosta hygienistä johtuvat ihotulehdukset. Sitten tästä nukkumisesta ulkona ja muusta johtuvat niin kuin keuhkosairaudet ja muiden tulehdukset ja tällaiset. Ja sitten erilaiset traumat ja sitten tällaiset selkä- tai lihasvaivat, kivut. Nämä lienevät näitä yleisimpiä tauteja tai vaivoja. Et me on kuitenkin pystytty, meillä on joku 5% korkeintaan lähetetty näistä sitten niin kuin jatkotutkimuksiin tai hoitoon. Eli tosi hyvin pystytty näilläkin resursseilla toimimaan siis ilman labraa ja kuvantamista mahdollisuuksia. Mutta että se, että ihminen sitten on jossain hoidossa, niin siitähän tulee tosiaan hänelle aikaisemmin ainakin tullut maksu, lasku. Ja meillä on varmaan, Anka tietää paremmin, mutta varmaan joku 1,5 metrin pinolaskuja tuolla klinikalla, koska he ilmoittaa sen osoitteeksi, kun sitä sairaalassa kysytään. Ja,
yksikin oli 3-4 päivää iltaartiklinikalla, niin 5000 euron lasku siitä tuli. Näitähän ei kukaan maksa ja se ei ole vielä onneksi ulosottomies klinikallekaan tullut, niin se oli voinut jättää. Mutta siis se, että on sekin tietenkin väärin, että nehän menee sitten Helsingin tai Hussin piikkiin nämä laskut, että ei sekään tietenkään ole oikein. Mutta se, että vaikka nyt Helsinki on tosiaan päättänyt tehdä tämän hyvän päätöksen, että ihmiset pääsee siis raskaana olevat täällä 18-vuotiaat Helsingin palveluihin samalla kuin helsinkiläiset, niin se ei niinku riitä, koska siis tässähän niinku kaikista tärkeintä on luottamus. Että jos ihmiset ei luota siihen paikkaan, niin ei sinne mene, on sitten ilmasta tai ei. Ja kun meillä on kokemuksia siitä, ei Helsingistä, Helsingissä on toimittu kuitenkin suhkot hyvin, mutta siis aikaisemmin esimerkiksi synnyttänyt nainen, niin synnytyslaitokselta ilmoitettiin poliisille ja siitä seurasi sitten karkotus. Näinhän ei saa tehdä terveydenhuollon ammattilainen, mutta kielletään sitten paperiton tästä valittaa. Mutta se, että tämmöinen luottamus saadaan, niin se on niin kuin se ensimmäinen edellytys siihen, että ihmiset yleensä uskaltaa tulla. Ja tämä Globalclinic on ilmeisesti saamaan hyvän luottamuksen, että ei niin kuin, ihmiset ei pelkää tulla sinne. Ja me on itse pyritty sitä luottamusta myös viranomaisiin päin luomaan sillä tavalla, että me esimerkiksi poliisille ilmoitettiin tästä, että me avataan tämmöinen ja sitten mä olin Helsingin poliisijohdon kuultavana ja poliisin kanssa on tosi hyvät suhteet, että kyllä suomalainen poliisi on. Niin kuin meidän romaanit sanoo, että kyllä suomalainen poliisi on sen tässä tosi hyvä, että se ei edes pamuta. Mutta tämä ei ole kyllä poliisia. Mutta sitten näistä viranomaisista, tämä on sillä lailla mielenkiintoista viranomaista, että me lähetettiin myös aville, siis aluehallintovirastolle kirje, että me ajetaan avata tämmöinen Helsingin kaupungin johdollekin lähetettiin, mutta myös aville. Pyydettiin ihan neuvoja, että mitä viranomainen, tarvitaanko jotain lupia tai mitä. No ei, siitä ei tullut vastausta, vaikka viranomaisen pitäisi vastata, mikä aikamäärä se on, meillä tietää. Mutta ei tullut vastausta. No viime vuonna meillä kävi sitten avin tarkastaja tuolla täydellisessä laitoksella, jossa olin aikaisemmin töissä, niin ihan muissa asioissa, mutta sitten hän otti sen asian esille ja mä pelkäsin, että mitä sieltä nyt tulee. Hän sanoi, että niin, että kun te lähdettiin tämmöisen kirjeen ja teillä on tämä klinikka, niin hän sanoi, että niin se oli niin vaikea asia, että mä annoin tämän esimiehelle. Niin. Mutta ei esimieskään vastannut mitään. Kai mulla sitten jonkinlainen tämmöinen hiljainen hyväksyntä avintakin on. Että oikeastaan sitten 4 vuotta odottamatta. 4 vuotta odottamatta. Joo, mutta ei ole mitään tätä uhkaksia tai sieltä päin tullut. Mutta tässä oli tämä lyhyesti, mutta tosiaan tämä käytännön toiminta vielä, niin meillä on tosiaan, tämä on 2 tuntia auki viikossa, mutta tätä osoitetta ei sanota kellekään. Ja sitä ei missään tapauksessa, jos te sen tiedätte, niin missään tapauksessa ei saa julkistaa, koska se on ihan siis turvallisuusasia sekä potilaille että henkilökunnalle. Me on ihan siis pommiuhkauksia saatu. Että se on ihan oikeasti turvallisuusasiakin, mutta esimerkiksi Oulussa, näitä klinikoitahan on perustettu myös Ouluun, joka nyt ei toimi, sitten Joensuuhun ja Turkuun. Mutta Oulussa kävi niin, että kun tämä osoite vuoti julkisuuteen, niin potilaat pelkästään ei uskaltanut mennä sinne, koska siinä tuli tällaista kaikennäköistä mielenosoitusta ja muuta tämän klinikan edessä. Toivon todella, että missään julkisissa tätä osoitetta ei saa sanoa, vaikka se eihän se sillä ole salainen, on ollut samassa paikassa aina, mutta kuitenkin ei. Mä luulen, että se ei ole kuitenkaan yleisessä tiedossa. Mutta siellä on aina, niin kuin, tai pitäisi olla periaatteessa 2 lääkäriä ja sitten sairaanhoitajia tai muita terveydenhuollon ammattilaisia, jotka sitten kerää ne perustiedot ja auttaa siinä vastaanottotoiminnassa. Ja sitten siellä on tulkkeja, siis tulkit on tietenkin on välttämättömiä. Aika paljon niin kuin Englannilla pärjätään muiden ihmisten kanssa, mutta nämä romanian ja bulgarian romanit ei osaa muuta sitä omaa kieltä.
ja sitähän ei ilman tulkkausta tule mitään. Sitten meillä on ollut myös pakolaisneuvonnan lakimies siellä aina tämän projektin puitteissa, en tiedä tuleeko jatkossa olemaan, mutta siitä ehkä kuullaan tätä kohtaa. Mutta tosiaan sanon vielä sen, että et Helsinki on ollut tässä tosi niin kuin aktiivinen ja hyviä päätöksiä tehnyt kaupunki, että kiitos siitä kaikille Helsingin toiminnalle. Mutta tässä lyhyesti.